Sinä sanot itse. Minä sanon. Sinä sanot itse. Sinäpä minä sanoin sitä. Jotka sinun pitäisi sanoa aina näin. Okei. Miten aina voi sanoa ei? Okei, otetaan. Tämä täytyy olla perävänä vampsiina. How many? Milk. Me ollaan, katsomassa tanssiesitystä täällä, missä sitten on myös vikingitaisteluesitys. Siellä on karttoja varmaan oven suussa, niin löytyy helposti. Se ei ole siinä samassa kohdassa kuin aikaisemmin, että se oli joko siitä sinne Militariaan päin, missä on pohjois, joku tuli, ja sitten täällä aivan päädyssä, mikä on toinen. Moi.